Tampereen kaupunkiseutu on 8 kunnasta koostuva kestävän kasvun metropoli. Sen muodostavat Kangasala, Lempäälä, Nokia, Orivesi, Pirkkala, Tampere, Vesilahti ja Ylöjärvi. No hei, mä olen Päivi Nurminen ja toimin Tampereen kaupunkiseudun seutujohtajana. Tampereen kaupunkiseutu koostuu 8 kunnasta. Keskuskaupunki on Tampere ja kehyskunniksi kutsumme Kangasalaa, Pirkkalaa, Lempäälää, Nokiaa, Orivettä, Vesilahtea ja Ylöjärveä. Meitä on yhteensä 0,4 miljoonaa asukasta tällä kaupunkiseudulla ja yli 300 päättäjää. Kun me toimimme yhdessä yhteiseen suuntaan, niin vaikutusvaltamme ja vetovoimamme on suuri. Yhteistyöstä huolehtii Tampereen kaupunkiseudun kuntayhtymä. Siellä toimivat seutuhallitus, kuntajohtajakokous ja asiantuntijatyöryhmät sekä 9-henkinen asiantuntijajoukko, joka valmistelee seudullisia suunnitelmia ja linjauksia näille käsiteltäväksi. Meidän tähtäin on tulevaisuudessa ja sanonkin aina, että olemme kaupunkiseudun tulevaisuustoimisto. Työtämme ohjaa valtuustojen hyväksymä seutustrategia, Vehreä metropolimme 2040. Se kertoo sinivihreästä, se kertoo monikeskuksesuudesta ja meidän yhteisestä kaupunkiseudustamme. Sillä on 3 viestiä. Ensimmäinen on lumoava arki, jolla haluamme viestiä olevamme kaupunkiseudun asukkaille läheinen. Toinen on kestävä kasvu, joilla viestimme puolestamme maankäytön, asumisen, liikenteen ja palvelujen suunnittelusta yli kuntarajojen. Ja kolmantena on maailmalle avoin, eli kansainvälistyvä arki ja kaupunkiseutu. Olemme pian toimineet jo 20 vuotta. Ja sinä aikana meistä on tullut kiistatta Suomen paras seutuyhteistyöalue tässä lajissa. Kannattaa siis olla mukana. Yhteistyöllä lisäämme kuntien elinvoimaa ja koko kaupunkiseudun menestymistä. Hei, olen Kaisu Kuusela. Olen seutusuunnittelupäällikkö Tampereen kaupunkiseudulla. Työskentelen maankäyttö- ja asuminen työryhmän kanssa, johon kuuluu pääosin maankäyttöjohtajia kunnista. Teemme yhteistyötä työryhmässä, jotta seutu kehittyisi mahdollisimman hyvin toimivaksi toiminnalliseksi kokonaisuudeksi ja kasvaisi kohti tavoitettaan kansainvälinen ja vehreä pieni metropoli. Terve, olen Eero Kauppinen ja toimin seudun liikennejärjestelmäpäällikkönä. Tampereen kaupunkiseutu on yhtenäinen työssäkäyntialue, joka luo tarpeen sujuvalle ja turvalliselle liikkumiselle joka päivä, joka säässä. Seudullisen liikennejärjestelmätyöryhmä vastaa kokonaisvaltaisesti liikenteen suunnittelusta seudulla. Keskeisenä tavoitteenamme on edistää kestävää liikkumista eli joukkoliikennettä, kävelyä ja pyöräilyä seudulla. Myös kansallinen ja kansainvälinen saavutettavuus on meille tärkeitä. Sen vuoksi liikennejärjestelmätyöryhmään kuuluukin kuntien edustajien lisäksi myös paljon valtion jäseniä. Laaja valtion edustus mahdollistaa sujuvan yhteistyön valtion väyläverkon kehittämisessä. Luomme sujuvampaa ja turvallisempaa liikkumista yli kunta- ja seuturajojen. Konkreettisina esimerkkinä seudullinen raitiotie, lähijunaliikenne ja seudulliset pääpyöräväylät. Moikka, mä olen Anna Kummila ja toimin asuntopäällikkönä täällä Tampereen kaupunkiseudun kuntayhtymässä. Olen sihteerinä meidän asumisen työryhmässä eli ASTassa. ASTaan kuuluu kaavoittajia, tonttipäälliköitä, kehityspäälliköitä seudun eri kunnista. Meille tärkeitä sidosryhmiä ovat muun muassa valtion tukeman asuntorakentamisen keskus eli VARKE sekä seudulla toimivat vuokrataloyhtiöt ja rakennuttajat sekä tietysti seudun asukkaat. Työryhmässä käsitellään asumiseen ja asuntopolitiikkaan liittyviä teemoja, kuten asuntotuotannon riittävyys, kohtuuhintainen asuntotuotanto, eriytymiskehityksen ehkäisy, asunnottomuuden vähentäminen ja asumisen laatu. Työryhmämme osallistuu osaltaan myös valtion kanssa tehtävien MAL-sopimusten valmisteluun ja toimeenpanoon. Asuntopoliittiset kysymykset ovat usein haastavia ja kuntarajat ylittäviä, joten niiden pohdiskelu on helpompaa yhteistyössä kuntien kesken.
Työryhmässä seuraamme myös asuntomarkkinoita ja sitä, mitä tapahtuu asumisessa kansallisella tasolla, muun muassa lakiuudistuksia, ja seuraamme myös asuntopolitiikkaa EU-tasolla. Tervehdys kaikille! Mun nimi on Merja Nordling ja mä toimin hyvinvointipäällikkönä. Mun tehtäväalueena on kehittää kuntien kanssa sivistyspalveluja. Meidän työryhmän nimi on sivistyspalvelutyöryhmä, eli tuttavallisesti SIPA. Sivistyspalvelutyöryhmän asioita valmistelee alatyöryhmät, jotka ovat varhaiskasvatuksen työryhmä, esi- ja perusopetuksen työryhmä, lukiokoulutuksen työryhmä, jossa mukana on myös ammatillinen koulutus sekä korkeakoulut. Meillä on myös vapaa-aikatyöryhmä, johon kuuluu kirjaston, kulttuuripalvelujen, liikunnan ja nuorisotyön kehittämistä. Näiden alatyöryhmien lisäksi teen yhteistyötä kuntien hyvinvointijohtamisen verkoston kanssa. Yhtenä viimeaikaisena nostona meidän kuntayhteistyöstä voitaisiin mainita vaikka valmistautuminen oppimisen ja koulunkäynnin tuen kokonaisuudistukseen, joka käynnistyi nyt 1.8. alkaen. Terve, mä oon Antti Lippo ja työskentelen Tampereen kaupunkiseudulla kehittämispäällikkönä kestävän tulevaisuuden parissa. Meillä on seudulla Kestävä siirtymä-niminen työryhmä, joka koordinoi seudun tulevaisuustyötä ja seudun ilmasto- ja kestävyystyötä. Seudun ennakointityössä me laadimme erilaisia skenaarioita, tarkastelemme tulevaisuuden muutosilmiöitä ja teemme varautumissuunnitelmia. Yksi esimerkki ennakointityöstämme on Väestö 2040-hanke, jossa tutkimme tulevaisuuden väestörakennetta, elämäntapoja ja tulevaisuuden asukkaita kaupunkiseudulla. Tähän hankkeeseen osallistui myös yli 2000 seudun asukasta. Tämän tulevaisuustyön lisäksi mä autan seudun kuntia kestävyyden johtamisessa ja ilmasto- ja kestävyystyön kehittämisessä. Kaupunkiseutu on sitoutunut 5 kestävän siirtymän periaatteen edistämiseen ja kehitystä seuraamme tänä vuonna julkaistavilla avainindikaattoreilla. Tampereen kaupunkiseudulla asuu maailman onnellisimman kansan luottavaisimmin tulevaisuuteen suhtautuvat asukkaat. Mä odotan mielenkiinnolla yhteistyötä ja keskusteluja teidän kanssa siitä, miten seudulla luodaan kestävää hyvinvointia ja menestystä myös tulevaisuudessa. Moi, olen Jussi Välimäki, toimin kuntayhtymässä seututietopäällikkönä ja mun vetovastuulla on 2 työryhmää, seudun paikkatietotyöryhmä ja tietoyhteistyöverkosto. Paikkatietotyöryhmän tehtävänä on kehittää tietopohjaa seudulliseen suunnitteluun, esimerkiksi rakennus- ja kaavoitustietoihin, mutta myös muuhun paikkaan sidottuun tietoon. Paikkatietotyöryhmään kuuluu kuntien paikkatiedon asiantuntijoita sekä asiantuntijoita sidosryhmistä. Tietoyhteistyöverkoston kautta pyritään ottamaan haltuun nopeasti kehittyvää tiedolla johtamisen kenttää, jakamaan hyviä käytäntöjä ja tuottamaan tilannekuvia ja katsauksia. Verkoston teemat ja jäsenistö ovat monelta eri toimialalta, mutta yhdistävänä tekijänä on kiinnostus tiedolla johtamisen kehittämiseen. Kunnat saa meidän työstä parempaa tietopohjaa seudulliseen suunnitteluun ja päätöksentekoon. Toivotaan, että tieto pääsee tehokkaasti käyttöön.